Morjens kaikille. Oota, mennään toimii, kun mä katon. On tää päällä. Niin morjens kaikille. Tänään tulee uutta videota. Tänään mä pikun hanska ja voi vittu. Niin tänään mä oon sitten yksin tekemässä tätä videota. Koska Eemi ei vastannut puhelimeen. Niin se Eemi ei vastannut puhelimeen, niin en mä pystynyt. Niin ne sanoo sille, että tuleeko se kuvan videota. Mut joo. Tosiaan mä olen samalla trampalla kyllä viimeksi. Ei niin joo. En mä tiedä kyllä trampasta viimeksi. Mä poistin se. Niin joo. Mutta siinä myös sen tramppavideon. Kommentoikaa, jos tää saa vaikka 50 likeä, koska en mä tiedä paljon. Mä en saa yhtäkään likeä. 10 likeä, niin mä teen se. Mä teen jotain viikossa jotain yhden videon tai kaksi. Mä kerron sitten shortsilla, jollain YouTube-shortsilla, että kauan mä oon pois. No, niin. Eli niinku perjantaisin ehkä tulee yksi video, mä en tiedä mikä päivä. No, ehkä mä teen perjantaisin. Tai en mä kyllä tee perjantaina. Tää on tehty perjantaina, tää video. Ja tää tulee perjantaina. Perjantaina. Ehkä lopetan tuon videon pian, kun mä menen sisällä. On vähän kylmä. Mä voin tehdä mun forttivideo. Kyllä, mut mä teen se sitten iskällä. Koska te ette ehkä halua nähdä noobi gameplaytä. Ja tosiaan niin ne on 9. Ja kun ne on 9. YK, 4, 6, 8, 9. Niin 9. En mä oo mitään pro, mut kyllä mä tän triplat osaan. Mulla bugaa sitten siinä, kun mä teen sen seinän loppuun teliaksi. Niin mulla bugaa siinä vaiheessa aina. Niin. Mulla on tosiaan pelannut. Niin 2 vuotta. Ei mitään maailmanproin oo. Niin. Ei mä maailmanproin oo, mut kyllä mä ihan pro on. Ihan hyvä. Muistakaa likeet tästä videosta. Ja laittakaa se kello päälle, niin että missä uusia videoita, tykäkkää videosta. Sitten kun tää saa 10 likeä, niin mä teen sen trampalla sen iskallisen video. Mä teen sen seuraavalla viikolla, koska mä menen silloin sinne. Niin, moro. Oota mä juu, moi.